kiinni lentokentällä? Joo, hän esitti siellä nämä hänen henkilöllisyystodistukset, jotka ei siis ole vääriä. Näin maahanmuuttovirasto on vahvistanut meille tänne MTV-uutisille. Ja siellä oli tiedustelutietoa olemassa siitä, että hänen aikaisempi nimensä onkin tämä Jan Petrovski, joka löytyy näiltä pakotelistoilta, maahantulokieltolistoilta ja on epäiltynä lisäksi näistä sotarikoksista Ukrainassa. Ja ne rupesivat sitten tutkimaan ja varmistelemaan tätä asiaa tarkemmin ja totesivat, että nyt on kyseessä sama kaveri, otetaanpas tämä herra niin kuin säilöön täältä ja ei päästetä matkustamaan sinne Ranskaan. Mutta siis paperit ei ollut väärennetyt, eli siinä oli niinku tämä uusi nimi, mutta joo, samalla hetulla. Joo, maahanmuuttovirastolta olen siis itse henkilökohtaisesti kysynyt, että oliko hän kuitenkin väärä henkilöllisyys, niin ilmeisesti näin ei ole ollut. He sanovat, että nämä paperit ei ollut väärennettyjä, niin hän on niin tämän syntymän nimensä ilmeisesti vaihtanut itse kokonaan toiseksi nimeksi sitten, jota hän on käyttänyt tullessaan Suomeen. Mutta tämä ei ole jäänyt kiinni sitten näissä seuloissa. Okei, sinänsä kuulostaa erikoiselta, koska eikö se henkilötunnus ole se, millä sitten niin kuin aina liikutaan, eikä välttämättä se ihmisen nimi, mutta minä en ole maahanmuuttovirastossa töissä, vaan nyt mennään sitten eteenpäin. No, mutta MTV:n rikostoimistot selvitti Rusic sotilaspomon syntymän nimen vain muutamalla nettihaulla. Miten tämä on mahdollista? Joo, siinä meidän rikostoimittajakollegani huomasi tämän säilön toista kertaa, kun otetaan säilöön, niin sitten tehdään aina siis säilöönotosta, niin tehdään päätös käräjäoikeudessa. Ja hän näki sieltä listalta tämän Voislav Torden nimen, ja hän rupesi ihmettelemään, että mikä se ihmeen venäläisnimi tämä on. Ja sitten hän alkoi kokeilla siitä venäläisiä googlaus. Niin kuin venäläistä muotoa käytti siitä nimestä ja huomasi, että se yhdistyy niin kuin tähän aiempaan nimeen siellä ihan avoimissa nettitiedoissa. Ja sen jälkeen hän teki muutaman niin kuin ristiin tsekkauksen niin kuin viranomaisilta ja eri palveluista ja totesi, että joo, tämä tieto pitää paikkansa, näin on. Hän on tämä sama henkilö, hän on vaan uudella nimellä tullut Suomeen. Näin on tosiaan käynyt, että siihen meni muutamia minuutteja. Okei, no miksi maahanmuuttovirasto ei ole toiminut samalla tavalla? Joo, kysyin tätä tuolta Ilkka Haahtelalta, joka on ylijohtajana maahanmuuttovirastossa, että näissä on olemassa siis tiettyjä rajoitteita, mitä välineitä virkamiehet saa käyttää, kun he kaivaa ihmisten taustoja. Nyt en puhu maahanmuuttoviraston virkamiesten rajoitteista, niistä en tiedä, mutta esimerkiksi Rikosseuraamuslaitoksella, kun sinne hakee töihin vartijaksi henkilö vankilaan, niin siellä on semmoinen kielto tiettävästi edelleen voimassa, että sen henkilön taustoja ei voida tarkistaa avoimista lähteistä, eli nettihauilla käytännössä sosiaalisesta mediasta. Eli vaikka siellä olisi kuvia pitkin nettiä, että tämä henkilö, joka hakee vartijaksi, suljettuu vankilaan, niin on siellä vaikka jengiliivit päällä, niin niitä ei käytännössä saisi tai periaatteessa saisi käydä katsomassa ja todeta, että sinä et ole soveltuva meille tänne vartijaksi, koska sinä kuulut rikollisjärjestöön. Ja näillä perusteilla esitin kysymyksen sitten myös maahanmuuttovirastolle, että onko siellä rajoitettu jollakin tavalla näitä hakuja, että saavatko he googlata esimerkiksi, mutta ylijohtaja ei avannut sen tarkemmin turvallisuussyistä sitä, että minkälaisia keinoja he käyttävät, minkälaisia hakuja he tekevät ja millaisissa tilanteissa. Hän totesi vain, että he on tehneet kaikki mahdolliset selvitykset, joita tässä tilanteessa yleensä tehdään, ja se tieto ei ole vaan tullut heille. Ja nythän herää sitten kysymys, että miten paljon tämän tyyppisiä henkilöitä saattaa olla sitten lisää Suomessa. Hän vakuutti, että tämä on tosi poikkeuksellinen tapaus, tämä on tosi yksittäistapaus. Sitä hän toisteli monta kertaa haastattelun aikana ja totesi, että on tosi epätodennäköistä, että näin käy. Tässähän tieto on ollut toisella viranomaisella Suomessa. Se on ollut Rajavartiolaitoksella se tiedustelutieto. Ja jostakin syystä se ei ole sitten tavoittanut tätä oleskelulupaprosessia tämän henkilön suhteen siellä maahanmuuttovirastossa. Mutta sitäkään me ei tiedetä, että kun se oleskelulupa on myönnetty hänelle niin kuin jo varmaan muutamia viikkoja aikaisemmin, ennen kuin hän on tullut Suomeen, niin onko se tieto silloin ollut siellä Rajavartiolaitoksella vai onko se tieto vasta myöhemmin tullut sinne? Tämä on tämmöinen ihmeellinen reikä, jota he nyt selvittelevät, ja he väittävät, että näin ei voisi tapahtua usein. Okei, kyllä. Ja
Nonni, ja sitten miten tästä nyt mennään sitten eteenpäin? Oliko jotain, että saatte tietoa sitten tästä hänen oleskelustaan tai miten hän on tarkemmin tänne tullut niin vielä seuraavien päivien aikana? Se voi olla, että me saadaan jotain asiakirjoja vielä, josta ehkä tämä selviää tarkemmin, tämä hänen luikahtaminen Suomeen. Mutta hän on siis hakenut turvapaikkaa Suomesta tai kertoo hakeneensa turvapaikkaa. Migrihän eli maahanmuuttovirasto ei kommentoi sitä, kuka on jättänyt turvapaikkahakemuksen. Se on salattu tieto ihan turvallisuussyistä. Mutta tämä Torden vetoaa nyt siihen, että jos hänet luovutettaisiin Ukrainalle, Ukrainahan vaatii häntä sinne näiden sotarikosepäilyjen takia, niin hän vetoaa siihen, että se on hänelle hengenvaarallinen paikka, hänet voitaisiin tappaa siellä. Ja sillä perusteella hän hakee turvapaikkaa Suomesta. Se prosessi sitten etenee, että maahanmuuttovirasto on kertonut meille, että he tekevät mahdollisimman pikaisesti päätöksen ja tarkastelee sitä tilannetta ihan yksilökohtaisesti, että siis tarvitseeko hän turvapaikan eli kansainvälistä suojelua Suomesta. Ja tätäkin prosessia me seurataan. Kiitos Rebekka. Ja